No niin. Morjestas, morjestas kaikille. Terve, terve. Ollaan taas täällä Kenttätie Palvelukeskuksen luona. Meillä olisi taas vähän lahajotettavaa, mutta nyt saattaa olla semmoinen tilanne, että miten siinä nyt tapahtuu, sä soit? Joo, siinähän oli nyt semmonen projekti, että ei ota vastaan, koska niin heillä on varastotiloja ja niin minä näistä ja soitinkin kaupungille ja niin taisin tälle tilavuokraajalle oikein yhteyteen puhelimessa ja niin nyt ei onnistu sillä lailla, että niin kuin sorvia napsauttamalla nämä kaikki hommat. Mutta niin sitten tilannehan oli se, että sehän pitää tulla täältä palvelukeskuksen puolelta tämä ilmoitus heidän tilatulle ja sitä ei ole kuulissa. Eikö tämä ollut tämä vastaaja? Sinne takkeja ja pipoja, kaulahuiveja, kaulureita ja tämän muun muassa näitä ja niin sitten tosiaan nuo muutama kakku. Tuossa satissa niin sanottiin äsken, että ei toimi kunnolla, en tiedä sitten. Toimiiko nyt? Voisiko joku kirjoittaa, että toimiiko nyt kunnolla? Moi vaan kaikille todellakin. Niin täällä ollaan taas Akin kanssa touhuamassa. Hyvin toimii, vastataan. Joo, okei, hyppätään ulos ja katsotaan, onko todellakin näin, niin kuin mä luulen, että nyt on, ei kyllä mä pidän tätä. Niin, nyt onko todellakin näin nyt, että palvelukeskus on saanut ylempää ohjeet, että Suomen kansa ensin puolueen toimesta tapahtuvia asunnottomille tehtäviä lahjoituksia ei oteta vastaan. Ja tämähän tarkistetaan nyt. Käännetäänpä kamerat. Tuosta on tuo ja no. Missäpä me? Oulussahan me. Elikkä vilastaanpa. Ei meillä nyt niin kovin paljon oo, mutta meillä on nyt nimenomaan villavaatteita ja välikerrastoja ja tämän kaltaista tavaraa. Elikkä ei mitään niinkään kesäistä, vaan juurikin talvista. Ja lisäksi niin ihmiset on leiponut, niin kuin näkyy silloin maustekakkuja asunnottomille joulukahvipöytään. Tämmönen pieni juttu, mutta ei nyt suostuta ilmeisesti ottamaan vastaan. Väärä lahjoittaja kaiketi. Lähdetään kattoo. Kiinnissä. No niin, okei. Siellä varmaan nyt soitetaan justiinsa. Terve. No niin. Aha, me oltais pihalla ja meillä olisi tuotavana nytten pieni määrä, hyvinkin pieni määrä tavaraa ja me oltais tässä nyt pihalla. Ja niin olisiko mahdollista, että ottais sitä vastaan, nimittäin minulle tuli semmonen soitin päivällä aikaisemmin, että niin te ette ota vastaan enää. Joo. Kyllä, mä olen kaupungille soittanut teille jo lisää tilojen vuokraa. Mutta niin me oltais tässä pihalla nyt, että jos vaan viitit tulla, niin
Joo, ja meillä on videolähetys käynnissä. Joo. No niin, kiitoksia. Me olemme tässä. Odotamme. Joo, kiitos. Hei. Kerrohan kameroille ja minulle. Joo, Karppinen tulee nyt tähän meidän pihalle. Hän soittikin justiin, eli toiminnanjohtaja täällä. Niin, kyllä ehdottomasti otetaan vastaan. Että kuulemma nyt on jossain tiedoissa jotain häikkää tuolla muilla ihmisillä ollut, että totta kai, mutta tilat on täynnä, sanottu, että totta kai ne on täynnä, mutta otetaan vastaan. Sitä ei ole ikinä voi sanoa kukaan, että eikö siellä olisi tilat täynnä, mutta etteikö otettaisi vastaankin tavaraa. Eli sopivasti soittikin. Sanoi, että hänellä on vartin verran aikaa, niin hän tulee itse teitä vastaan. Ja hän sanoi, että live päällä ja näin poispäin. No niin, just joo, kyllä. Eli näyttää siltä, että me saadaan, mutta näiden ruokakuljetusten kanssa on tiukka raja siinä, että kun ne on itse tehtyjä, niin niitä ei kuulemma saisi tänne tuoda. No, me joustetaan sitten siinä vaiheessa sen verran, että me ei pakoteta heitä ottamaan noita maustekakkuja vastaan. Joo, näin varmaan toimii. Joo. Odotellaan Mutta sen verranhan mä nyt sanoisin tässä näin, että tämähän on niinku semmoista meidän sydämenläheistä työtä. Joo, tää kertoo siitä, että mikä niinku minua lämmittää. Joo, ja minua. Itellä tulee mahtava mieli. Joo, sama juttu, täsmälleen. Et se huutaminen ja meiskaaminenkin välillä niin alkanut jo käymään hermoille, mutta sitäkin tarvitaan. Mutta kyllä tääkin on semmoista hommaa, että ihmisille näkyvyyttä ja toimintaa ja sitä, että ei sitä tarvi itsellä aina olla tuolla Tohman perukoilla, ei se sieltä aina kaikki tapahdu. Että kyllä täällä on tuulessa ja myrskyssä menty ennenkin ja varsinkin Arin kanssa täällä pohjoisissa, että kun ei ole nuo kelit ollut ihan mitkään mahdollisimman parhaat. No ei ne mitään kauneimpia aina ollut, mutta aina me ollaan lyöty telttaa pystyyn ja hommaa hoidettu eteenpäin silloin. Kyllä. Joo. Mutta nyt vaan sitten odotellaan, että sieltä tulee. Nyt sieltä ainakin joku tulee ulos. Joo. Hyvä. Erittäin hyvää päivää. Hyvää päivää. Joo, ja Kyllä, mahdollista. joo, ja minä olen kanssa Suomen Kansan ensin puolueesta. Tervehdys. Meillä on tosiaan live-striimi päällä tässä, että kun tämä oli niin yllättävää tämä vastaanotto, mikä oli tullut. Varmaan on siitä ruoasta on sen verran, kun meillähän on semmoiset ohjeistukset, että jos meille lahjoitetaan ruokaa, niin me ei voida lahjoittaa sitä, niin antaa asiakkaille, kun me ei tiedä miten se on. Mutta jos te annatte sen asiakkaalle, niin silloin se on kaikkien terveystarkastus tämmöisten suhteen niin on ok. Eli se on kyllä niin kuin, jos teillä on tuossa jotakin niin kuin ruokatarvikkeita tämmöisiä, niin se kyllä onnistuu, jos se menee teiltä suoraan asiakkaille. Kyllä, tässä on varmaan tämmöistä niin kuin sekaannusta sitten ollut. Ilman muuta, ja meillä kyllä tuossa yhtä asiakasta näkkiinkin tuossa, että se voisi olla ihan semmoinen. Eli tuossa nyt on niin ihan oikeasti villavaatteita, välikerrastoja naisille ja miehille, sukkia, kaikenlaista paitaa, takkia. Joo. Eli ei tämä nyt niinku isoja. Niin. Ja nämä on kaikki semmoisia, että nämähän meillä menee eteenpäin. Että ehkä ne semmoiset kauluspajat, semmoiset, niin joo, ne on, mutta eihän teiltä ole sitä tullut. Nämä on niinku ihan tarkoituksellisesti. Kyllä ne on ihan omia käyttäjiä. Nämä on ihan tarkoituksellisesti just sellaista joka niinku, kun ajattelee, että ihminen on asunnoton, niin varmasti vaan tarvitsee tuommoista lämmintä. Niin tossa on nyt sellaista tavaraa. Ja kiitoksia muuten lahjoittajille. Joo, totta kai. Kiitos lahjoittajille. Mä annan tästä tuon pienemmän pussin. Tässä on tällainen pienempi pussi. Kiitoksia. Mites me nyt tehdään näiden kanssa? Voitte tulla tuomaan, mutta videokuvaa sinne ei valitettavasti pysty tuonne sisälle, koska sitten on taas asiakkaiden yksityis. Niin no, se on selvä asia. Eli mä ehdottaisin se, että voisitte tuoda ne tuonne meidän toisen kerroksen asiakaskeittiöön ja sieltä niin kuin lahjoittaa suoraan asiakkaille. Kyllä, näinhän me tehdään. Niin se olisi ihan tämmönen. Eli me tehdään nyt sillä lailla, että me päätetään tämä striimi tähän. Kyllä. Otetaan nuo kakut tuosta. Kaikille jouluterveisiä tästä Oulusta, että tämähän päättyi hienosti tämäkin reissu. Kyllä.
Viettäkäähän rauhallinen joulu, nimittäin minä en tule olemaan striimeillä muuta kuin joulun jälkeen seuraavan kerran jossain vaiheessa. Ei jotain hälyttävää tapahtuu. Näin se on. Joo, ja katsojamäärä on 3-numeroinen. Että... No niin, joo. Hienoa. Mutta joo, ei muuta. Ei mitään. Mä paan nämä kiinni ja mä jätän nämä vehkeet tuohon ja otan nuo kakut matkaan ja lähdetään viemään. Että kiitos kaikille tosiaan minunkin puolesta katsojille, että nyt tämä on sitten tässä. Lähdetään viemään nuo kakut tuonne yläkertaan. Hei hei!